Vastuksen kuun lopussa tunturiralliin, sillä osallistui kakkoskuski Dani Sordo. Espanjan reitsimäisenä perässään Räikkönen. VR-kisasta hyviä tuloksia. Tammikuun lopussa Rovalla ajettavan Artic-rallin lähtöluettelo on äärimmäisen mielenkiintoista luettelua. Sieltä löytyy Kimi Räikkösen lisäksi toinen Citroën, nimittäin Sordo ja tietenkin Mika Salo. Nyt on Ford Fiesta ja sieltä mulla on etuvetoisella autolla ja vähän mitä siitä tulee, mutta se on ihan kiva, että mahdollisuus ajaa tuolla autolla. Mulla on kokemus niistä teistä, ne on samat tiet kuin ajettiin viime vuonna ja meillä on periaatteessa nuotitkin valmiina sinne jo, että tuo etuvetoisella ajaminen ehkä nyt ihan heti luonnistuu. Sebastian Loebin tiimikaveri Dani Sordo osallistuu myös Arctic Lapland ralliin. Sordo oli viime vuonna MM-pisteissä 3. Rovaniemeltä hän hakee vauhtia tulevaa MM-rallikautta varten, joka alkaa helmikuussa Ruotsissa. Tämä sama idea on myös Kimi Räikkösellä, joka tekee debyyttinsä Citroën C4-auton ratissa tämän kuun lopulla. Kimi tunturissa pitäisi mennä tosi kovaa. Tunturi on niin tutut tiet viime vuodelta Kimille jo ja se tietää, miten se toimii se homma. Ja nyt on semmoinen auto, millä ei oikeastaan kukaan muu pysty pärjäämään kuin Sordo. Kyllä Kimillä on todella hyvät mahdollisuudet voittaa koko ralli. Kimi Räikkösen hyvä ystävä kilpa-autoilija Toni Vilander uskoo Kimin kykyihin myös rallissa. Mulla on täys luotto, että sieltä tulee hyviä tuloksia ja tulee varmasti olemaan nopea ja kova polte on ainakin tekemiseen, niin mä uskon, että se vie nopeuttaa sitä koko sopeutumisprosessia. Arctic Lapland ralli kuun lopussa.